En mie kyllä Helsingissä leivospiirakoita. Mutta sitten teillä kotona aina käymissä, niin äiti aina sitten pistää paistamaan se päästä, että nyt me paistetaan piirakat, kun on tytöt kotona. Sitten se pistää meidän aamulla töihin. Eikö se ole ihan hyvä, että olette oppineet? Nähtävästi se on aina kautta aikoja ollut äitillä kunnia-asia, että tytär osuvaa paistaa piirakat, kun lähtöä. Lähtöä kotiin. Minä muistan pienestä pitäen, kun nämä hoki aina. Mummo hoki ja äiti hoki, että sitten pitää osata paistaa piirakat. Sitten pitää osata paistaa piirakat. Tähän toki. Meni hyviä syö. Onko se sitten niin, ettei saa miestä? Jos ei osaa. En tiedä. Tänä päivänä ei taida ennen tytöt kulukke piirakat kainalossa miehiä mehästämissä. Entäs ne kapio? Joko sulla on tehty? Eihän mie muuta tiekkään Helsingissä illat pitkät, kun nykerän tulee pitsiä vakaille. Täällä on menossa sellainen projekti, joka pyrkii tätä kansanmusiikkia saamaan elinkeinoksi Rääkkylään. Mie oikeastaan menen tällä hetkellä sinne, minne nenä näyttää. Jonakin päivänä, kun mie on täällä aina, mie opetan lapsia, niin mietin, että se on just se, mitä mie haluan tehdä, kun lapset on niin mukavia ja ne harjoittelee, ne on niin innokkaita. Ja toisena päivänä tuntuu, että ei, että kumpa saisi olla muutaman vuoden ihan vapaasti ja tehdä just sitä, mitä oli tahtos, eli vaan soittaa ja kehittyä itse eteenpäin. Miettinyt teidän liikkeitä, kun te teette tämmösiä huitasuja ynnä muita, niin usein näyttää tältä. Tai sitten upotata anopin kaivone. Että ne pitää olla tosi napakoita, jos niillä on niinku mitään muuta arvoa kuin semmoista makaronilöhlyä. Se on niinku tämmöstä näin just. Upota kaivoa ja anopin kanssa. Vaan että koko ajan se rytmi on teissä, koska onhan teissä muutenkin, kun te kuuntelette diskomusaa, niin teissä on koko ajan se tämmönen näin. Ne on kyllä niin ihania nuoria, että ei voi enempää aitoja. Mutta se on niinku pakko hyväksyä se, että se päättyy niinku aikanaan. Ja me toisaalta me sure jos tässä vaiheessa sitä, että sirmakalla on se kaikki sama aiheessa, että ne kehittyy valtavan pitkälle, koska sen näkee, että ne jo tässä vaiheessa tuon ikäisenä osaa hirmu paljon. Ja oikeastaan enemmän kuin mitä väärittinä osasi. Ja tuota, menee 4-5 vuotta ja silloin kun on parhaimmillaan, niin tulee taas tämä sama, että opiskelupaikkoja ei löydy täältä ja ei työpaikkoja. Silloin se taas loppuu tämä systeemi. Mutta siihen on vaan pakko niin kuin sopia. Nykykansanmusiikki, mikä nykyisin vallitsee Suomessa. Kaikki semmoiset uutta tekevät. Ovat lähteneet sille linjalle, että he niin kuin samaistuvat tähän maailmanmusiikki-ideologiaan ja myös heidän niin kuin levyjään markkinoidaan samalla nimikkeellä. On esitetty tämmöisiä kysymyksiä, että tuhoaako tämmöinen tiedotusväline, että joukko tiedotus tämmöisen vanhan kansanmusiikin. Ja vieläpä niinkin on esitetty, että tuhoaako se tämmöisen aidon kansanmusiikin. Niin tietysti siihen voi vastata, että eihän se voi tuhota, kun ei semmoista ole olemassakaan. No mikä on aito? Jos ruvetaan spekuloimaan, mikä on aito, niin mikä ei ole tässä maailmassa aitoa? Koska ainahan asiat on opittu joltain. Että nähtävästi Aatami ja Eeva on sitten tämän käsityksen mukaan ollut aitoja. Onko nekään ollut aitoja? Mutta mun mielestä nimenomaan täytyy elää tätä päivää. Koska nyt eletään 90-lukua ja tätä päivää, niin saadaan koko ajan uusia vaikutteita.
eri musiikin piireistä. Karjalaisethan on yksi heimo suomalais-ukrilaisesta kansasta ja kentästä. Et me ollaan otettu myös setukaisilta kappaleita ja mareilta, eli tseremisseiltä. Ja eri heimoilta. Että siinä on niinku kaksi tämmöinen puolta, että oikeastaan säilyttävä ja sitten uudistava piirre puoli tässä meidän toiminnassa. Se 70-luvun aitous, se ei ollut mahdollista, sen myytin ylläpitäminen ei ollut mahdollista kuin näiden joukkotiedotusvälineiden avulla. Joukkotiedotusvälineet eivät missään tapauksessa voi tuhota semmoista myyttiä aitoudesta, vaan ne nimenomaan vahvistaa sitä. Kulttuuri on kehittynyt siihen suuntaan, että nämä massamediat, ne on niin kuin kaiken tämmöisen kulttuurisen toiminnan, jopa paikalliskulttuurin, kulttuuriharrastuksen elinehto. Se on niin kuin meidän yhteiskuntarakenteessa oleva tosiasia. Ei, mutta kun ykkösen ykkönen on nyt siis... Laitaa me takaisin vaan tekoon.